No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle. kanavalle. Mulla on vieraana media-alan asiantuntija Jenni Sederqvist. Tervetuloa. Kiitos. Ja Juha Koskela. Terve. Ja me puhutaan tästä mediakentästä, siis tämä neuvottelijastudiokin on jonkinlainen ä, peluri sillä spaceissa, mutta te olette siellä ammattilaiskentässä. Niin tuota, Jenni, kerro vähän, miten sä oot päätynyt Inderesin Flikin divisioonan johtajaksi. Ähm, se on ollut itse asiassa pitkä matka. Mä aloitin Flickillä jo ensimmäisen kerran, se 2006 alussa. Silloin niin kuin, tuottaja kuvaa ja toimittaja leikkaa ja tein semmoisen one, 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 Woman Show tuosta Navigar TV-ohjelmasta. Aikoinaan ehkä joku on nähnyt sen joskus. Sä oot niin nuori vielä. Joo, se meillä ei ole merta. <laughs> niin, kyllä. Niin silloin se purjehdusohjelma ei kiinnosta. Mutta mä olin siellä pitkään töissä, ehkä joku kahdeksan kahdeksan vuotta ja, ja sitten tota kävin IT-alalla välillä ja sitten sit tota Peter soitti minulle takaisin, joka johti ennen tota Flick Helsingin osastoa ja kyseli, että voisinko tulla takaisin. Ja pari kertaa hän piti soittaa perään ja puolitoista vuotta sitten mä palasin sit Flickin leipiin ja silloinhan Inderas oli ostanut Flickin. Ja siellä mä oon taas ollut, mutta vähän eri positiossa. Pääsit näkemään listautumisannin sitten. Kyllä, pääsin näkemään listautumisanne ja siinä välissä mä kävin hakemaan vähän, vähän vauhtia it-alalta niin tiimijohtamisesta ja sitä, sitä mä sitten teen nyt tuolla, tuolla flikillä vahvasti. Joo, mulla on ollut sekä tota tätä Agile-koodauksesta, SAFesta ja muista näistä menetelmistä jaksoja. Ja sitten joo. on ollut myös Inderesin Sauli Viljan pari kertaa täällä vieraana. Niin, puhumassa tiilistä vai? No ei, ei. todellakaan <laughs> vaan niin kuin osakesijoittamisesta. Mutta no niin. tuota tiili onkin, siitä voisi ottaa muuten jakson, mutta tämmöinen niin ihan lean-koodaus niin on, on ihan mielenkiintoinen. Se on varmaan joku itseohjautuva variantti siitä. Tiili on siis, joo, se on täysin niin hierarkiaton johtamismalli. Joo. Kaikki voi päättää oikeastaan mistä vaan, kunhan seuraa tiettyjä sääntöjä. Juha, löytyykö sulta jotain vastaavia taustia? No, en tiedä, jos on niin perustunut yrityksiä, aloittanut kaikki pahvilaatikosta, niin rivitalon varastosta, ja sieltä lähetty ajelemaan ja kiertelemään raviratoja yksi toiseensa perästä, niin se historiahan on niin pitkä, ja kasvuhan on ollut aina... Niin kuin Ravirata kerrallaan, pykälä kerrallaan, mitään niin kuin suurta vetua tai suurin ehdottomasti on ollut, että kun raviurheilu oli aika lailla hyvin hanskassa ja aika lailla kattavasti se tehtiin, niin 2016 ostettiin tuotantotalo Verne, jolloin sitten saatiin jääkiekko mukaan. Verneen historiahan tulee sitten jo... 70-luvun alkupuolelta oli Helsinki Televisio, näin ylivieskalaisena on vähän. Että... Siis ostitte verne vai? Joo. Joo, joo. En joo. Täällähän oppii kaikki. <laughs> joo, eikö? Ylivieskalaiset on arvaamattomia. No kyllä. <laughs> joo. Täällä oli Olli Pekka Kalasvuoni, hän fanitti tota sitä raviurheilua, sanoi, että se ei ole ihan niinku tällaisissa stadilaisissa piireissä aina niinku niin, niin, niin mutta oli hienoa. <laughs> Joo, se tarina tosiaan on niinku siltä ja verneen oston myötä tuli sitten tuo lätke. Ja, ja Tuossa <coughs> joku viikko sitten pohdittiin, että, että miten se niinku lätkän tekeminen on myös niinku kasvanut. Niin, muistelee, oliko niin, että vuonna 2008 vasta kuvattiin kaikki ja lähetettiin kaikki lätkäpelit, että sekin on aika niinku nuori, nuori laji ja nuori. Niinku TV-laji, vaikka sitä niin on tietysti ollut ja lätkää ollut niin kautta historia, mutta että kaikki sm pelit tuli vasta silloin niin mm. 08. Okay. Joo, voisikin tuohon hypätä, koska nyt on varmaan kaikilla katsojilla ja kuulijoillakin hyvä fiilis, kun tuli se neljäs ää, maailmanmestaruus mm -hmm. jääkiekosta. Ja vielä olympia, olympia kulta sen päälle. Öm, oliko teillä tätä, te jossakin, olitte talviolompilaisissa ainakin jonkinlainen partneri, mutta olitteko te tässä mukana tässä juhlassa? MM, mm lätkähän oli tuossa meillä niin vahvaa tekemistä, ja, ja sehän tehtiin tuonne Simorille, ja studiolähetykset, ja kultajuhlat, ja kaikkia. Ja sitten kaikki muu show, että kun niitä viejetään niin kahdesta hallista, niin se on niin kuin aikamoinen koettelemus niin kuin kaiken kaikkiaan. Ouraa sormus voi niin kuin näyttää yöunta sitten ensi viikolla jo yli 50, <tos> <tos> 50 että a a Aika tiukka setti se on ja se oikeastaan nyt mikä siitä teki vielä niin haastavana, että harvemmin niin, niin maailmantilanne vaikuttaa, mutta nyt meillä oli niin kuin se hybridivaikuttamisen ja niin kuin kuituverkkojen ja sen tietoliikenteen osalta oli niin kuin omat huoleaiheensa ja ja koitettiin niin kuin keksiä niitä skenaarioita, että millä, millä siitä niin kuin voidaan niin kuin selvitä, että jos tämmöinen tulee, että meillä vaikka niin verkko katkeaa, että mitä, niin kuin, mitä, mitä sitten tapahtuu, niin a, a, aika kova setti oli. Joo, sehän on ollut hyvä jäynä venäläisiltä, kun mukana, niin vähän hybridivaikutuksella mustaa kuitua poikki. <coughs> niin, kyllä me sitä niin kuin sillä lailla vähän laskeskeltiin, että se on kuitenkin niin kuin Putinin lempilaji ja sitten, että mm. Venäjän joukkueelle kävi niin kuin kävi, että, että vielä oli sitten niin kuin NATO Suomen Nato-hakemus, että kaikki kolme palasta osuu yhtä aikaa Tampereelle, että nyt jos joskus, niin mm. kyllähän sitä pikkusen niin jännättiin, että mistä ekaa. Minkälainen siis, olisiko se sitten jollain 4 saanut backupina niin kuin tuleen sieltä? Niin siis aina, niin kuin, että mikä se on niin kuin se isku, että mihin se niin kuin kohdistuu, että että vaikea niin kuin arvata. Miten tämä siis menee? Sieltä tulee hallissa jotkut ottaa kuvaa ja sitten siellä on joku mikserkin ottaa ja sitten siellä oli semmoinen tosi rasittava Sami Kapanen höpötteli välillä siis siellä lineaaritelkkarissa ja se Morris varmaan vähän järkevämmät jutut, niin Oliko se niin kuin teillä joku sitten valitsee, että nyt pistään kapaneen höpötteleen tässä? Joo juurikin, juurikin. Joo, juurikin, näin. Joo, ja sitten hidastuskuvaa ja muuta, muuta sitten kanssa. Sitten. Joo, se materiaalin kerääminen on siinä aina niin kuin oma juttuunsa. Ja totta kai siinä on niinku, meillä on niinku se teknisen tekemisen puoli ja sitten on se sisältö on niinku erikseen. Onko teillä, teil siellä niinku oma studio myöskin? Niinku, Joo, joka siellä te oli nyt Maikkarilla oli ja. Jo, oma studio. Jo. Nonin. Ja, ja sitten nämä olympialaiset oli, oliko nyt Discoveryn kanssa yhteistyössä, niillä on kanssa studio jossain Tanskassa Joo, tai muulla. se on äh, Tanskassa ja me mietit, miehitetään se studio sieltä, että ne on nyt sitten... Hmm. Tehty eli, viime aikoina sieltä. Eli selänne sai lentää sitten köpikseen. Tuota, tuota, Joo, missä se juurikin. Pieni <laughs> maa, niin jossain köpiksen <laughs> lähellä vaihtoehtoja. Mä haluaisin koukata kiinni tuohon niin verkkoyhteyden niin mahdollisen katkeamiseen. Sehän on kuitenkin, nyt jos ajattelee maailmaa, missä, missä käytetään hirveän paljon Teamsia niin kuin sisäisiä, niin kuin sisäisiä julkisiinkin kokouksiin. Mm -hmm. äh, oli yksi, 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 tota, yksi asiakas, jolla oli, oli lähetys, missä oli niin kuin satoja katsoja ja sitten yhtäkkiä Teams kaatu. Me ei, me ei tehty sitä, mutta me seurattiin sitä. Ja, ja niin kuin, millä tavalla te varauduitte oikeastaan tuohon? Sehän on niin kuin arkipäiväistä ongelmaa jokaisessa organisaatiossa, että miten siihen pystyy varautumaan. Ja mekin joudutaan sitä tekemään. Joo, meillä on sillä lailla, että meillä on niin kuin hyvä niin kuin kuituverkosto, mm. joka on niin kuin varmennettu Joo. vielä niin kuin niistä niin kuin kriittisistä paikoista. Mm. Sen jälkeen meillä on vielä... Niin kuin bonding-järjestelmä, joka sitten toimii sillä tavalla, että se pystyy operaattoreittain ottaa, että sinne lyö vaikka kaksi, korttia. Niin, tai 20 simmikorttia mm. eri operaattoreilta ja se muodostaa niinku yhden vahvan polun. Vaikka siitä niinku yksi operaattori niinku kippaa pois, niin siinä on vielä niinku aina mahisoa. Joo, aina Joo. Sitten Totta niinku. samaa, meilläkin on, että niinku on niitä bokseja, mihin saa useampaa, niin Joo. Aina toivo on, että joku operaattori sitten toimii. Joo. Pitäisikö himaan sitten hankkia kans niin kun, tiiä, se 5G, se, se reititimmiin laittaa sitten. Niin joo, nippo. Joo. Niin. Voi tehdä etätöitä Ei turvallisesti. Ei tarvitsisi kuitua tilata, kun voi semmoisen bondingin järjestämällä. Niin. niin. Joo, nyt meni mun käsityksen yli, tällä täällä vaan <laughs> hienoilla, mun HD-kameroilla. Mutta tota, ehkä Jenni voisi sitten tarttua, mä olin, olin kanssa listaamassa yhtä firmaa, semmoinen Norhydro, ja siinä mm. valittiin sitten tuota, Inderes otettiin tekemään se riippumaton osakeanalyysi, mutta sitten Flickin studio päätettiin ottaa sitten tekemään se tota, video striimaus siihen Joo. yleisötilaisuuteen. Ja se oli ihan mukava kokonaisuus. Siellä yllättävän paljon porukkaa Ää, tekniikkaa, se oli siellä tota, teidän Sanomatalon niin studiossa. Niin kerros vähän, minkälainen setup on, on tommonen, vaikka listautumisannin niin yleisötilaisuuden niin kuvaus ja livenä streamaus. Joo. mistä mistäköhän sitä alkaisi purkamaan. Et meillähän on toi meidän iso studio sijaitsee nimenomaan Sanomatalon siinä alimmassa kerroksessa. Ja se on, se on remontoitu uudestaan tuossa niin viime vuoden lopulla ö, uusimmat 4K robottikamerat ja, ja niin kuin power over internet vai onko ethernet vai Aika makian kuollut. Poi kaapeleilla kiinni, eli siitä saa ohjattua ja niin kuin sähköt ja kaikkea, ja ne ohjataan niin kuin verkon, eli periaatteessa niitä pysty, pystyisi ohjaamaan myös niin kuin ihan etänä. Mä en tiedä onko teilläkin Pystyy. sitä, että niin pystyisi periaatteessa, mutta se riski on aina. Niin <laughs> Sitten sit se olisi yksi niin riski lisää, eikö? Ei. <laughs> Et periaatteessa niinku, ajatus oli se, että jos niinku, korona iskee kovasti, niin sitten niinku, ohjaajat ja leikkaajat kaikki pystyisivät niinku periaatteessa ole himasta tekemään lähetyksiä. Mutta onhan se aina turvallisempaa, että joku on paikan päällä ja niinku, sieltä ohjataan kaikki. Mm. Mä Mut... Olen kerran nyt potkassut fyysisesti, niin tota, semmoinen tilanne <laughs> ainakin sitten, että joku tulee sen. <laughs> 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 sen. Joo, mutta tässä näkee myös, että mihin tämä maailma on menossa tavallaan, että, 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 niinku, että että niin paljon pystyy tekemään kotoa käsin nykyään. Jos sä tiedät sen IP-osoitteen sille laitteelle, niin sit sä pystyt niinku ohjaamaan sitä. Toki sit sitä pystyt myös kaappaamaan sen, jos sä oot puutti. Mm -hmm. Mutta tota, siellä on studio ja sitten meillä on Videosync meidän lähetysalusta, joka on niinku Flickin kehittämä. Se on semmoinen, onko se 10-15 vuotta vanha, mihin toteutetaan kaikki meidän lähetykset yhteistyössä niinku Indireksen kanssa. Ja, ja siellä sitten näkyy videokuvaa ja kalvo, kalvosynkkä niin kuin hienosti, ja se pystyy sitten kaikki katsojat interaktaamaan sen, sen lähetyksen kanssa, eli chattamaan tai niin kuin käynnistämään one-on-one-keskusteluita kaikkien kanssa, jotka on siellä seuraamassa onlineissa. Sittenhän sinne mahtuu vielä 60 ihmistä paikan päälle seuraamaan lähetystä, eli sä pystyt luomaan aidon niin kuin hybriditapahtuman. Tietysti saa tarjoilut ja kaikki muutkin palvelut, champagneet sinne, jos tarvitsee. Että se on semmoinen kokonainen palvelukonsepti, niin sanotusti. Oja lämättiin sen kysymysten moderointi, niitä oli kyllä joku 60, niin Joo. aika, aika sorttaus siinä oli sitten, kun toimarille sitten esittelin niitä, että, että nämä nyt voi kruupata yhteen tässä näin ja <laughs> ja poispäin <laughs> sitten. Tota, oli Joo. muutama trollikysymyskin siellä, jotka ei sitten ikävä kyllä päässyt sitten tätä ikinä, Joo. koska se on livenä ja sitten se on vielä vaikuttaa sitten kurssiin sitten, kun siinä samaan aikaan lähdetään merkkaan sitä, niin tätä, mm. siinä on tietysti oma vastuunsa. Joo, siinä oli y aika niinku vilkas keskustelu tuossa, että joskushan tulee niinku kysymyksiä, tulee kolme neljä, yleisöltä, mutta se, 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 osoittaa jo, että se oli kiinnostava listautumisante ja kiinnostava tapahtuma, jos tuli niin kuin noin paljon. Joo. Ja myöskin trolleja. Näin et on. et onneksi olkoon. Joo, tämä tämmöinen pohjoisen yhtiö. Siitä, että itse oli jakso tuon Lappuollin toimariin ja Norhydyn toimarin kanssa, niin molemmat Pohjois-Suomesta. Niin Joo. Se on, kiinnosti sitten. Joo. Ja toi Joo. moderointinäkymä ja kaikki nämä niinku kilkkeet, jotka kuuluu sitten tuohon lähetykseen tavallaan, joka mahdollistaa sen, sen vuorovaikutuksen ja interaktiivisuuden, niin nehän kuuluu myös siihen videosynk palveluun että et hmm. et kehitetään, mitä asiakkaat tarvitsee. No nyt voisi tarttua tuohon, että mikä sitten tekisi niinku mielenkiintoiseksi. että onhan ne sitten, mä jututin taas sitä olli ja Ulla Paajasta, siis Nokian ja on entisestä ajasta, kun kaikki lenteli, Mm. analyyttikkokokoukseen ja sitten fyysisesti kyseli jotain niinku, kyssäreitä, niin sitten korona tuli ja se mm. loppui kaikki niinku, ja muuttui team seikson muiksi. Niin yeah. Miten tätä on niinku, yritetty elävöittää tätä interaktiota, että kun joudutaan menee niinku, fyysisestä tilasta niinku, tämmöiseen virtuaalitilaan, virtuaalitilaan noin, niin ja nyt mahdollisesti hybriditilaat, ehkä jatkokysäri, että minkä, mitä tämä hybriditilaat on, jotkut fyysisesti sillä 60 salissa ja jotkut on sitten Netin takana, niin miten tämä niinku on muuttunut ja muuttuu. Se mitä odotetaan, on oikeastaan tuo niinku, metamaailma. Oliko <tulikin> tämä Facebookin mainos vai? No, no, siis se, se osittain, mutta mut tota, silloinhan Facebook omistaisi sen, sen metamaailman. Metamaailmahan pitäisi olla kaikkien tavoitettavissa, että mm. silloin se vasta on oikeasti meta. Et kuka vaan pystyy perustamaan minkä niinku maailman tahansa siihen niinku ulottuvuuteen ja minkä yhteisön tahansa, ja kuka tahansa pystyy liittymään mihin yhteisön tahansa, ja niin kuin, kyllähän sun pitää luoda joku avatari olla mukana. Että sehän vastaisi sitä vuorovaikutteisuutta, että sä pääsisit siihen niin kuin, tavallaan lähes fyysisesti osallistumaan tapahtumaan, joka on toisella puolella maapalloa. Mutta nythän se rajoittuu aika pitkälti niin kuin keskusteluun, ja polleihin, ja chattiin, ja breakout-ruumeihin, jotka on kaikki tuttuja jostain niin kuin Microsoft Teamsista tai muusta. Että siinä se on, niinku, että sillä tavalla saa niin elävöityä sitä, sitä, niinku, sitä hybridi- ja sitä online-kokemusta. Mutta se alkaa kyllä olemaan vähän nähty ehkä. Joo, me ehkä siinä niinku, on vielä on niinku, ne toiset puolet, että meillä tehdään niinku, yli 90 prosenttia etänä niinku, kaikista tuotannoista. Eli jos ajatellaan niinku, vaikka ravit, mm. niin meillä menee tuotantopaikalle ainoastaan kuvaajat. Joo. Ja sitten vedetään kameran kuva kuitua pitkin, pasilla ja siellä sitten leivotaan se lähetys, mm. lähetys kasaan. Ja sama juttu on niin kuin 2018, kun Telian liikakausi alako, niin tehtiin sillä hetkellä Euroopan suurin 4K-investointi. Se oli kaikista niin kuin hienoin keskus tuohon Pasilaan ja val valtava investointi oli toki niin kuin meillekin. Ja... Mm. Siinä niin kuin pohdittiin niitä, että mitkä on niin kuin siihen vanhaan tuotantotapaan, että ajetaan se iso rekka sinne räystästipu mm. Mutta sitten siinä on kuitenkin niin kuin ne, mitkä on tänä päivänä on arvot. Että Jos sulla on ne niin kuin vihreät arvot ja sanotaan, että on niin kuin se hiilineutraalisuus on niitä mm. juttuja, niin sillä on aika vissi ero, että ajetaan sinne kaksi rekkaa sinne paikan päälle vai ajetaanko sinne yksi pakettiauton väline. välinä. Ja sitten siinä oli myös se kaikki virran käyttö, sähkön käyttö, jäähytyksien käyttö, niin ne on siellä hallilla, ne on jostain sähköstä, meillä pystytään vaikuttaa siihen, mistä sähköstä ne tulee, Jäähytetäänkö me meriveellä vaikka, koko kylmällä sitä keskusta, mikä on se. Ja sitten tietenkin kaikki laite puoli, että ennen ne oli siellä niin kuin, niillä ajettiin Pohjois-Suomessa niillä rekoilla pitkin nimismiehen kiharraa ja ne tärisee ja ne autot vetään 25 asteen pakkasella käyntiin siellä hallin pihalla ja määrä nyt sitten kaikki on niin kuin konehuoneessa valmiiksi, niin onhan se niin kuin laiterikkojen määrä väheni aivan niin kuin valtavasti, että se, että sillä on myös näitä niin kuin sillä etätekemisellä näitä taloudellisia hyötyjä ja sitten mm. on niin kuin nämä vihreät arvot. Ja sitten kun tehdään paljon tätä etätekemistä, etä niin me päästiin 21 hiilineutraaliksi, joka on niin kuin iso Onneksi juttu. Olkoon. Kiitos. Iso juttu alalla, että mm. ja polttoaineet ja lämmitys on niin kuin ne, aina ne haasteellisimmat kohdat meille. että Siellä Joo. pystytään. Niin kuin Vetään paljon eteenpäin. Että se, nä, nä, näitä siitä niin kuin myös syntyy, että ei aina se pelkkä läsnäolo, vaan siinä on niin kuin se mm. kapitalistinen rahakin. Ja samahan puolissa. se on niin kuin myös noissa niin kuin etätapahtumissa. Mm. Et tota, et vaikka niin kuin Norhydron listautumisannissa, eikö se, se oli varmaan First Northin joo. Joo. Mutta jos, jos menisi jonnekin niin kuin Lontoon pörssiin. Niin ne, ne ihmiset ei tarvitse tulla tänne, vaan niin kuin koko se tapahtuma ja niin koko niin kuin keskustelu ja kaikki voidaan käydä niin kuin etänä. Eli ihmiset ympäri maailmaa pääsee liittymään siihen tapahtumaan. Ei tarvitse myöskään niin kuin lennättää toimitusjohtajia ympäri maailmaa, vaan voidaan le lähettää se niin kuin itse lähetys sit sinne. Joo, tarttuisin tuohon 4 niin tota, mäkin kuvasin tätä pitkään 4 k mutta sitten siinä kestää nyt jonkin verran YouTubella kauemmin, kun se prosessoi sitä, ja sitten ei sitä nyt ihan 4K-laatua tuu sitten, kun mä joudun kroppaa niitä kuvia ja zoomailemaan, niin tota mm. sitten mä vaan päätin, että menkää hd mutta onko täällä niin ammattilaispiireissä väliä tällä 4K-HD-siirtymällä? No joo, tähän on aika niin paljon keskusteltu, ja mekin niin siihen 4 k ja tehtiin niitä 4K-lähetyksiä, mutta kyllä totuus siinä on, että se on liian raskasta. Se on myös niin kuin ammattilaispuolella, mm. se on niin kuin liian raskasta tavaraa. Ja sitten, että mikä on niin kuin oikeasti siellä kotona, on niin kuin ne katselumahdollisuudet. mahdollisuudet. Että me niin ek ek ekana lähdettiin tekemään 5.1 ääntä ja meillä oli niin 7.1. Uh -huh, like ambitious. 7.1 niin kuin kuuntelumahdollisuudet ja lähdettiin niin kuin sitä tekemään ja se oli niin kuin, lätkä oli täysin 5.1. Mm. Mutta sitten siitä alkoi tulee valituksia, kun ihmiset kuuntelivat, tiedätkö, niin ta taulutelekkari taulutelekkaria pannaan volumesta ääni. Se, se on, on kar karmean kuulosta. Niin, niin. <laughs> että Me, me jouduttiin niin sitä muokkaamaan, että se on lähempänä. Niin kuin jopa mono ääntä, mitä, mm. mitä että tietenkin, että siihen poimitaan niitä ääniä, niin kilahuksia ja tömähyksiä ja kaikkia tämmöisiä, mutta se itse 5.1 sen taika vähän siinä. Niin Mä haluaisin kyllä kuunnella lätkää 5.1, <tys> kun meillä on, niin kuin, <tys> meillä on ne mahdollisuudet, meillä on studio alakerrassa niin meidän, meidän, kodissa. Mutta toikin, niin että et, et, riippuu sun yleisöstä. Mä ymmärrän, että sä teet leffaa niinku 4 koska mm. se screenihan on oikeasti iso ja sillä mm. on väliä. Mutta jos sä teet vaikka äh, sijoittajauutisia tai, tai niinku, äh, toimitusjohtajan haastattelua, jota suurin osa analyytikoista tai sijoittajista seuraa kännykestä. Mm. Mitä me tehtiin yhdellä asiakkaalle, tuommoinen äh, sijoittajakeskustelu oli 1500 katsojaa, mikä on aika paljon niinku, semmoiselle niinku tunnin live-showlle. Niin 85 prosenttia kattoi joko Androidista tai iPhoneista. Joo. Et, et miksi sä tekisit neljä koota, jos katsojat on kuitenkin... Joo. Jossain muualla. Ja sitten y yksi, että miksi haaskata niin kuin sitä kapasiteettia ja mm. kaistaa. Että meillähän on täällä, no Suomessa on hyvä niin kuin kuituverkko, mm. ei ole ihan sama asia niin muualla maailmassa. Että jos me nyt hurrautellaan vaikka... Y y Hirveä määrä bittejä tuonne. Y niin, y y y yhtä kameran kuvaa ja käytetään yksi gigabitti niin kuin siihen striimiin ja niitä tulee niinku yli sata, niin meillä hubi. Tietenkin joku voi olla vain 300 megasta tai jotain niinku semmoista, mutta että miksi me vejettäisiin kaikki niinku sillä kamalalla niinku laadulla. Sitten on vielä niinku se kuva kerronnalliset, että jos se on siellä niin jolla otetaan niinku tiukkaa kuvaa. Mm. Näkyykö nenäkarva vai ei? Onko sillä niinku väliä, ilmeellä on väliä. ne niin, ei. Haluaisin nähdä sen niin. ei että, että Me on keskusteltu tuo kollegani tekninen johtaja Mediaproolta Espanjasta, joilla on niin muun muassa la liiga ja on niin tosi kattavasti on niin kaikkia niin isoja jalkapalloliigoja tehtävänä, niin kyllä ollaan niin samaa mieltä, siitä, että se 4K ei ole niin kuin se juttu, vaan se HDR ja se väritoisto on mm. niin kuin se juttu. Että jos siitä niin kuin lähdetään siitä 80p50, eli että se on niin kuin progressiivista ja niin kuin verkossa hyvin toistettavaa, niin se on niin kuin se eka, ja toka on sitten se niin kuin värikylläisyys. Mm. Mutta se, että kuinka isolla ruutulla sitä niin kuin aletaan toistaa, niin on niin kuin toisarvoinen juttu, että... Tuli sit frame jotain vaikutusta sitten taas, kun Joo, lätkää tai jotain nopeita niinku kuvataan todellakin. Niin. On todellakin. Se on, niin se on helpompi seurata. Mm. Ja, ja, ja sitten tietysti, että jos tehdään niin hiastuksia ilman niin erillistä hiastuslaitteistoa, niin jos toisessa on 25 pre ja sä mm. hiastat sitä puolella, niin sen niin katsoja se näkee, on Joo, mm -hmm. se on niin kuin, tulee nykien. Mutta jos pohjalla on niin 50, niin se on vasta niin se normaali kuva, mihin yeah. sä oot niin tottunut, niin sillä on niin vissi myös niin taloudellinen ero. Mm. Mutta sitten taas tähän niin sun kamerasetappiin verraten, mm -hmm. niin siinähän on järkeä, jos kuvaat, 4 siis niinku koska sä kroppaat sitä jälkeenpäin. Siinäkin me, me ollaan käytetty hyväkseen, kun kuvataan. Meillähän on niinku myös kriittyy flikillä, mm -hmm. joka kuvaa nimenomaan filmituotantoa ja niinku musiikkivideoita ja sitten ne kuvaa inserttejä kaikkiin niinku asiakkaiden ä, tapahtumiin. Niin ne kuvaa usein 4 just sillä, että ne saa kropattua, että ne kuvaa yhden laajan kuvan ja sitten ne saa sieltä sen leikattua sen lähikuvan. Mm. Ja myös muokattuu sitä. Joo, ostin niitä tuossa vuosi sitten noin puhut, mainitsin sen metan, niin tätä toi okulukset, niin tätä, mm. ei, eihän siinä nyt niinku, koska se vetää niinku ihan silmän läheltä, niin tarvitaan niinku jättimäistä resoluutiota. Kyllä se niinku k mm. näyttää paremmalta kuin hd siinäkin, mutta tätä, toi on myös mielenkiintoista, että tuleekohan siihen viide viide jossain vaiheessa, jotka on niinku, tavallaan siellä niinku virtuaalikuvamaailmassa. Mm. näistä niinku virtuaalista, niin AR, Eli semmoinen, että se nostat niin studiosta jotain niin infopalkkeja. Mm. Se on niin kuin, ihan niin kuin hyvä sitten... Niin kuin, se... Lisätty todellisuus niin, niin sanotusti. Ja, mm. virtuaalistudiot, me on tehty nyt niitä niin kuin, nelisen vuotta. Se, että onks... mitä kysytään ensin, mitä sä tarkoitat virtuaalistudiolla, koska tämä on niin kuin, mun mielestä alalla äh, harhakuva. Puhutaan virtuaalilähetyksestä. Mm kun tarkoitetaan oikeasti niin online-lähetystä, eli siis lä lähetys, joka tapahtuu verkossa. Kun virtuaalinen maailmahan on luotu maailma, joka mm. ei ole olemassa. Juuri näin. Ja se on se, mitä me niin, tarkoitan. Sinä, niin, sitä sinä tarkoitat. Eh, no es esimerkiksi niin kuin, ä, ravien studiot, niin ne on tehty... Niin kuin, ne on virtuaalimaailmoja. Jo. Jo. Ja sitten on niin kuin Discoverilla lätkää, niin ne on virtuaalilla mm. Ja tuota, niin se on niinku raskas se virtuaalisetappi ja ja siinähän niinku... onko se ihan Unreal Engineilla rakennettu On. Joo. on. ja sittenhän sinne siinä niinku trackataan kaikki kamerat <tos> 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 että siitä saa niinku oikeasti niinku elävä mutta mä oikein usko että se on niinku... Al aluksi siinä oli niinku semmoisia murheita että sillä niinku sitä ei käytetä niin hyvin sitä voisi käyttää. Mm. Esimerkiksi niin kuin, sillä virtuaalistudioilla yritetään matkia puulavasteita. Mm. Että vähän niin kuin, että miksi pannaan ne puulavasteet, niin ne on aidot. Mm. Että miksi sä yrität niin matkia jotain sen takia, että tämä näyttää nyt samalle, mutta maksaa niin kuin aina 50 tonnia niin kuin per, per no, piirtäminen. Me mietit, että et voit niin kuin mennä, sä voit, me voitais luoda vaikka toi, mikä tämä on tämä iso näyttelyhalli, joka ei sit tullutkaan, tää Guggenheim, tää. Mm. Sitä voisi rakentaa vaikka niin kuin virtuaalisen mallin ja sitten voit pitää siellä vaikka niin kuin näyttelyitä. Joo, se Sehän voisi olla niin kuin idea. Mutta jos tämä niin puulavasteiden. Niin kuin... Matkiminen niin, niin ei välttämättä ole se juttu. Mm. Joo. Mm. No mutta sitten jossain formuloissa täällä tota Fialta kun ostaa, niin saa sitten sen, voi valita niin kuin kuljettajan näkökulmat ja muut. Mm. Että. Siis tämmöinen niin personoitu. Kuin kameran valinta. Mm. Niin. Joo. Tuo, tuo on niin kuin, että mitkä tulee niin kuin seuraavaksi, niin virtuaalistudiot ei ole se juttu. Mm. Mä en usko. Mä uskon, että on niin ledistudiot tai mennään takaisin puulavästeisiin, mutta mä en oikein niin kuin, Mä en, mä en usko sitä niinku virtuaalistudiojen tulevaisuuteen, va, va, vaikka se on niinku yksi meidän leipälaji, mutta en, mm. en, en niinku silti niinku usko, että sitä niinku kymmenen vuoden päästä enää on. Mä ehkä vähän haastan sitä sillä tavalla, ah. jos, jos, jos ajatellaan, sanotaan vaikka meidän asiakkuuksista, konecrains tai... tai tuota, Eikö se tehty meiltä? En tiedä. Ainakin me ollaan rakennettu semmoinen virtuaalinen niin kuin semmoinen, Aha, semmoinen satama. Ää, tai tämä, joka rakentaa isoja moottoreita ja laivoja. Wärtsillä. kyllä, mm, kiitos. Se, Rolls se. Niin, se olisi ollut hyvä. <laughs> niin, niin se, että ne pystyisivät niin esittelemään niin kuin vaikka, vaikka niiden moottoreita joo. tai niin laitteistoja. Että hei, tässä se on ja sitten pystytään pyöräyttämään niin Sitähän ne ei pystyisi tekemään mm. niin kuin oikeassa maailmassa. Ei. Niin, okay. Tai sitten vaikka virtuaalikierroksia jossain ö, uudessa puhdashuoneessa. Mm. Sinne ei niin kuin, kameroita voi päästää. Joo, ja tämä on ehkä niin kuin, just niitä... A... Niin semmoisiin tarkoituksiin. Niiden... Sitten taas niin kuin, se puulavaste... Matkiminen, niin. joo. Eli että sieltä tuodaan niin kuin, siihen studiosta niitä ARDä niin kuin, mm. ulos. Että esimerkiksi niin F1-auton voi tuoda, niin kuin, tai ihan mitä vaan, mitä on niin kuin mallennettu. Mm. Ja mä uskon, että se... Niin kuin, on, on, on enemmän niin se virtuaalisuuden juttu. Mutta se, mikä niin kuin urheilulähetyksiin tulee ja tulevaisuuteen, niin on, on, on se AI. Eli me, meillä on niin kuin se riittävän hyvä kuva. Tarkkuutta mm. ei enää voi parantaa. Objektiivit on niin kuin parhainta, mitä niin kuin kaupasta saa. Niin se on se informaatio, mitä sä voit lisätä siihen niin on, mm. on, on, on niin kuin se juttu, että niin kuin MMissä nähtiin, että siellä on vaishoki että näkyy niin kuin se laukauksien nopeudet ja kaikki. Niin ne on niin kuin semmoista niin kuin mielenkiintoista juttua. Esimerkiksi jos sä katot niin f 1 ja mähän on niin kuin kova, kova niitä seuraamaan, niin TVllä on niin kuin mm. ja sitten niin kuin kaikki data on sitten siinä pädillä. Ja enempikään sitä niin mm. pädiä tuijottaa, koska sä, sä näet siitä, niin kuin, että tuolla on noin monta kierrosta noilla renkailla, nyt ne loppuu niin kuin, tuossa vaiheessa. Sä teet oman niin kuin, tavallaan niin mielen sisäisen pelin siitä, että miten tämä tulee. Sä alat ennakoimaan, mitä näet ne ehkä myös, tekee. niitä niin kuin, renkaat seura... kuluu? Tai... Joo, siihen näkee niin kuin, ne cool. kierrokset, että paljonko, paljonko niillä on niin kuin, ajettu, että ne on niin semmoinen että se informaation määrä sillä ai tuotuna siihen niin futikseen, jääkiekkoon, raveihin. Millä tavalla toi on AI? :ta? Siis niin kuin artificial intelligence? No ehkä tuo ei... Niin kuin tuo, se on enemmän niin kuin data, joo, datan visualisointia. F1 niin se on niin datan visualisointia. Joo. Mutta yksi hanke, mikä meillä on niin kuin ravien parissa, on semmoinen, että me pystytään lukemaan siitä, kuvasta, koska se hevonen alkaa laukkaamaan. Eli, mm. eli se on, niin kuin, menee raviaskelilla, sitten se ottaa niin kuin sen laukan, eli se AI tunnistaa, että nyt se menee laukalle. Joo, sitten ja se muuttuu punaiseksi. Joo, ja sitten se saa niin kuin, laskemaan ne metrit niin kuin siihen ruutuun, että kuinka kauan se on niin kuin, laukannut. Mm. Ja sitten Joo. kun se niin kuin, lopettaa, tuliko siitä pitkä vai ei, totta kai sekin on niin kuin, tuomaristojen asiat. Mutta nämä on semmoisia niin esimerkkejä, mitä sä niin kuin, saat sitä informaatiota siihen mm. lähetykseen. Ja nämä AI on niin kuin, se juttu, mikä tulee olemaan niinku Niin varmaan niin kuin urheilulähetyksissä var, varsinkin. Mm -hmm. Mä mietin, että miten tuota AI-tasaa, niin tietää. Niin, luulisin siinä okay. tavallaan, että nyt jollain todennäköisyydellä, kun lähtee vaikka... Niin kuin kolme hyökkääjää, ja siellä on Fortu yksi pakki, niin, niin. laskee sinulla jonkun todennäköisyyden. Että... Niin, Fortumin tota, osavuosikatsaukseen. Niin, se, mm. joo, niin sun <hätä> saitille sun, sun <hätä> ne. Niin, <hätä> <hätä> ja... <hätä> Et se, ne kurssiheilahtelut ja ostot ja myynnit, niin ne ei, nyt ei välttämättä ole niin. Kuin niin. Ne saattaisi kyllä olla sille yleisölle. Onkohan niissä niin jotain niin kuin... Niin kuin koneälyä? Mm, Voi se dataa. Se, niin, teknistä analyysi on, mutta se on vähän semmoista astrologiaa ainakin meidän ekonomien mielestä, että niin. että fundamentaalilla pelataan näillä tuota perusluvuilla enkä mä usko että niinku mikään analyytikko myöskään niinku seuraa sitä tavallaan sitä pörssikurssia just silloin kun se tulos, tulos tulee ulos jo, jostain niinku yhtiöstä siitä, niin. se, se ei niinku tuo mitään lisäarvoa mutta miten tota lisättyä todellisuutta saisi tuohon, niin se on ihan mielenkiintoinen Joo, ur ajatus. Urheilu on ehkä niin tässä keississä niin no. AI-osalta Mutta on, mut niin mut on, on niitä helpompi. sitten tavallaan just tämä, sitten tämä Augmentin Reality, niin tuota, yksi, yksi tuota, Lappeenrantalainen niin yhtiö, Mevea, niin, MVA, niin tota, niillä on siis sellainen systeemi, että ne pystyy tota, niin kuin mallittamaan sen, vaikka joku kaivinkone menee jossain, niin ne, ne pystyy tekemään sitä virtuaalimallin ja sitten tavallaan laskee kaikki, miten ne hydrauli Tota, paineet menee ja tavallaan mm. sitten pystyy ennakoimaan sitä niin huollon tarvetta, että nyt nyt alkaa pettää, että pitää vaihtaa että tata, mm. vaihtaa siitä tata, sitten jotkut tilata joku preventiivihuolto sinne sitten paikalle. Mm. Tämmöistä niin tekoälyyhdistelmää kyllä tulee, että se, niin kun, kyttää koko ajan, missä se menee ja tekee mallia siitä, että Mitä pettääkö, joku, se on? Niitä, pettääkö se jotain tai säästääkö, voisiko säätää energiaa tekemällä jotenkin niin toisin ne mm. liikkeet ja niin poispäin. Näinhän te tekee kai koneen hissitkin. Joo sä tiedät, että ne tarvitsee huoltoa ennen kuin, ennen kuin, niin kuin kuka, ennen kuin, se menee rikki. Joo, siitä oli joku semmoinen tota, uutinen, että ne on niin kuin visualisoitu, kun ne, kun ne hissit juttelee keskenään tai mm. lähettää tietoja, että joo. nyt menen ylipäin kerrokseen. No, nyt... no sitten minä menen keskelle. <laughs> kyllä. <laughs> niin, joo, joo, kyllä. <laughs> kyllä. Joo. Menti nyt ihan niin kuin muille raiteille. Joo, no, <laughs> hyvin rönsyili. <laughs> <laughs> joo, no sitten voisi tuota... Tätä... Siis yksi, millä tätä ei voi elävöittää, että niin tehdään ihmisistä mielenkiintoisempi, että tarinallistetaan sitä hommaa, että mm. tavallaan jos sulla on joku puupökkelö toimari, niin pistetään sille vähän skriptiä tai, tai sitten jotain muuta, että siinä niin mm. pysyy se mielenkiinto, niin onko tossa jotain, onko oppinut Suomessakin vähän niin ottaa showta? No. Ei välttämättä. Onhan tietyt on parempia puhujia ja tietyt on, para, puhuja, tietyt on niin kuin, uh, ujompia puhujia. Mm -hmm. Mutta ehkä se, se tarinallistaminen on, on, on se, se, mitä on tullut sitten niin kuin vanhasta tv formaattiohjelmista Eli se, että se niin kuin rytmitä, että sä rakennat semmoisen niin dramaturgian kaaren siihen ohjelmaan. Et se ei ole sitä niin kuin pelkkää puhetta vaikka 45 minuuttia. Ja sitähän tehdään myös niin kuin lätkäotteluissa sen, mm. sen niin kuin keskustelun avulla, kun käydään niin kuin jollain tauolla ja sitten niin kuin keskustellaan siitä, mitään. mitä Sami on tapahtunut. puhe oli kyllä ihan pommi mun se, oli, se oli mun mielestä se oli yksi parhaimpia. Ajatelkaa, miten analyyttinen kaveri hän on. Aivan niin kuin. Vai, no mutta puhuu sieltä jostain puke, koppien, tota, niin kuin, tota, vaihtopenkkien niin kuin dynamiikasta, niin niin vähän liian pitkä. Mm. Niin, mutta siis sillä, että niin kuin, et, et sen sijaan, että että niin kun on puhuvaa päätä 45 minuuttia, niin, niin tuodaan sinne erilaisia inserttejä, erilaisia näkökulmia, mm -hmm. vaikka niin haastatteluita jostain muualta tai vaikka sketsejä tai, tai ihan mitä vaan mukaan siihen lähetykseen, joka luo sitä mielenkiintoa, koska vaikka se sisältö sinänsä voi olla kiinnostava, niin sä et jaksa kuunnella 45 minuuttia, kun yksi ihminen puhuu. Se on mielenkiintoista, vaan lopahtaa sinne 10-15 minuutin jälkeen. Sitten pitäisi tapahtua, pitäisi muuttua jotain. Me, me kulutetaan mm. niin kuin muuttuvaa mediaa jatkuvasti. Sitten toi interaktio, no sitähän oli joskus semmoisia punavihreä, keltainen, sininen näppäimiä, mutta se niin bombas, että tätä ei kukaan mm. oikein jaksa sillä tasolla interaktiota tehdä. Mm. Mutta joku tämmöinen esimerkiksi norjalainen edtech-firma, kun kahuut on niin tämmöisellä ihan yleisökysely- Tuota, formaatilla tehnyt paljon rahaa, että yleisö mm. pääsee niin kuin jotain tekemään siihen mm. Niin mm. koska tästä löytyy joku, joku, tie siihen, että päästä niin valitsemaan siitä, että nyt kerran, te, tehdäänkin, syvennytään aiheeseen A vai B ja sitten. Niin, siis mm. tässä voitaisiin käyttää A it, että jos niinku otetaan niin otetaan kuva katsomosta ja lasketaan montako haukotusta sieltä tulee, niin. että olisiko nyt aika toimia. Mm. Joo. Tähän niin. kohtaan vedetään niin eri klippi. Niin, kyllä. N nyt herää lopukki. Joo. Jo, jo, jotain. <laughs> no sitten toi hybriditila, eli tavallaan nyt sitten kun tietyllä tavalla se on helppoissa jos saat puristi, että kaikki on fyysisessä tilassa ja sitten siinäpähän sitten ovat, ovat tuota interaktiossa tai sitten kaikki on virtuaalisesti, niin sitten se on yksi kamera kaikille, mutta sitten mm. jos sulla pitääkin luoda samaan aikaan kiehtovaa virtuaalikuvaa tai oliko se nyt väärä sana, siis tätä, niin kuin videokuvaa niin, ja, tätä ja sitten fyysistä tilaa samaan aikaan, eli on tämmöinen hybridiongelma, niin tähän tuosta tulee. Sitten tulee hyvää. Sitähän tehdään, tehdään jo. Toki kannattaisi kysyä niinku katsojilta tai asiakkaalta, että et niin. miten ne oikeasti niinku miellyttää. Jos on vaikka joku firman sisäinen tilaisuus, että sun pitää nyt jotain, kertoa, joku strategia tai kouluttaa niitä vaikka neuvottelee tai jotain muuta, niin osa on siellä paikan päällä ja osa on sitten niin, osa, joka on paikan päällä, niin, nehän, niin ne saa sen interaktion paljon vahvemmin, että mm. se jo antaa energiaa mm. ja ne tekee eri asioita paikan päällä, mutta sitten sun pitäisi tarjota niille online-katsojille sen saman kokemuksen, että ne voi vaikka niin kuin mennä erilaisiin niin kuin group ja keskustella niin kuin ihmisten kanssa tai että ne saa niin kuin jotain parempaa fiidiä, vaikka ja. ne saa... Ne saa Tom Cruisen niin kuin vetämään välispiikkejä, en minä tiedä. Joo, siis niillä pitää niin kuin tarjota enempi. Kyllä, Niille, koska, on ne on niin kuin koska ne ei saa olla B-luokan kansalaisia, koska ne pitäisi olla ne A-luokan. Joo, koska niillä jää muuten niin kuin se kaikki siitä, että, että, että vaikka niin kuin niitä kuvia tulisi enempi, tai ne pääsisi niin keskustelemaan niin sisäisesti, kun naputtelin mm. tuon ryhmän kanssa, tuolla on keskusteluaihe, mm. jotain vastaavaa, että niiden pitäisi niin kuin saada enempi mm. siellä. Ja tai vaikka tulta. sitten niinku koti, niin kotiin, sit, sit niin sitten ne voi naatistella siinä. Niin virtuaali voltti. <lip> kirjekuoressa tulee niinku tunnukset ja pullo. Joo, <lip> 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 kyllä. <lip> ja <lip> <lip> ja, niin se oli meilläkin Translinkillä, jossa työskentelen, niin oli niinku koronan keskellä oli semmoista volttipikkujoulut, että tuotiin mm. kotiin sitten. Oltiin screenin ääressä. Oliko ry se kiva? Niin. Oliko se kivaa? Oliko no, se olosuhteen nähden oli kuitenkin parempi parempi kuin ei mitään. Joo. kyllä se ei ihan hyvin toimi, Joo. kuriositeettinen. No sitten voisi vielä tähän virtuaalimaailmaan, että yksi ratkaisu on sitten, että kielletään kaikilta se fyysinen läsnäolo ja sitten rakennetaan niin kuin viimeisen päällä reisatut tota, niin kauniit avatarit kaikille ja sitten pistetään kaikki niin kuin siihen tota, virtuaalilasit päällä sitten olen siinä, siinä tota, täysin keinotekoisessa tilassa. Että Tapahtuuko tätä? Mm. Mä en jotenkin näe, eh, siis Monissa niin ohjelmissahan on se, että tuodaan niin se webbikameran kuva niin mm. kotoa, ja se julkaistaan niin siinä lähetyksessä. Että Mä en tiedä, onko se niin se juttu, että laittaisinko niin panokseni siihen, että se olisi niin se inter. Eli sä et, sä et usko Microsoftin uusimpaan? Eh. Joo. Milloin se, viime viikolla, kun vai se tällä viikolla, kun on julkaisi ton, avatar? Siis se on ollut pidempään käytössä että sä pystyt luomaan itsestäsi avatarin ja sitten sä voit mennä jonnekin tilaan. Joo, tuntuu kovalle. Niin, Mä joskus laittanut vahingossa sen Teamsiin sen niin puolivirtuaalitilan. Että... Joo. Tota, että, ei, niin se siis sen, et, se et, ole se kuitenkaan ei... ollut kissanpentu. <laughs> tai tai istuu <laughs> katsomassa. <laughs> no joo, joku tämmöinen näin, niin joo. siinä, sen, siinä tuli sitten tota se esitystila. Et siis siinä joo. kyllä siitä nyt varmaan, sit, kun sen oppii käyttää niin kuin setä miehekin. Niin tätä sitten. Mm. Ei, mutta <laughs> se on, se on, se on niinku viety vielä pidemmälle. Sä luot itse it, oman näköisesi tota, sen semmoisen avatarin, joka sitten pystyy seikkailemaan siellä niinku virtuaalisessa tilassa. Mä en ole vielä tutkinut niin tarkkaan, että miten se niinku virtuaalinen tila oikeasti luodaan. Ja se lukee sun ilmeitä niinku sun oikeasta kamerasta. Eli sä pystyt niinku, jos sä hymyilet, niin silloin se sun avatarkin kaivaa hymyilee nenää. siellä, niin, tai kaivat nenää, niin silloin, mutta ne näyttää hassulta, koska niillä ei ole jalkoja, niin se on vaan semmoinen niin kuin torso, joka lentää vähän niin aavemaisesti, niin. mutta jotenkin, että jos, jos Microsoft on lähtenyt siihen maailmaan kehittää, niin, niin Joo, ja Facebookkin muutti nimensä Metax, eli kyllä siihen, niin niin. niin. siihen niin okuluksesta yritetään rummuttaa sitten. Mutta millä kaikilla aloilla se lyö läpi, niin se on mun mm. mielestä kysymys. Et, et se, se, että sä, sä tota pystyt luomaan vaikka, ää, jos katsoo niin nykynuorisoa, ainakin meidän teinit, niin nehän niin kuin viettää lähes koko päivän. Pela pelaillessa ja Discordissa roikkuen niin keskustele kavereiden kanssa ja vaihtaa vähän Discord-ryhmiä ja näin tekee myös niin kuin sijoittajat, mm. yksityissijoittajat. Mulla ei Discord-ryhmää, mutta sekin Eikö? on ihan tekstipohjainen vaan, että <laughs> tuota slack <laughs> Mutta siellä ne viettää aikaa ja jos ne voisivat viettää aikaa niin, että ne niin liittyy maailmaan, mistä löytyisi sitten, niin sieltä löytyisi Fortnite ja sieltä löytyisi niin kuin, joku, joku sotapeli ja sieltä löytyisi sitten joku Sim, Sim City tai, tai mikä sitten se onkaan. Ja sitten sä pystyt sieltä niinku vaihtamaan paikkoja ja mennä kahvillaan niinku keskustelemaan sit sun kavereiden kanssa ja niinku juoda virtuaalikahvit vai mikä se nyt onkaan. Niin kyllä mä uskon, että se siinä maailmassa on tulee olemaan totta. Mutta tuleeko se olemaan totta sitten, sanotaan aika virtuaalitapahtumamaailmassa, missä mm. me ollaan. Eli online event. Ja eikö tämmöinen peli ollut joku, missä ne niin kuin... Mikä se oli nimeltä? Niin, siis toi... Siis Habbo. Niin, Habbo, Habbo Hotel. Niin, joo, niin. Joo. niin. sehän oli tämmöinen niinku hyvin, hyvin varhainen versio joo. virtuaalimaailmasta. Harvemmin jo enää törmenee. Mutta onhan niitä vaikka World of Warcrafteja ja muita, siis on tämmöisiä 3D-pelejä äh, mm. tota, tai sitten mm. jotain tuota, Red Dead... Mm. Tai muita tämmöisiä, että on, on, on se kyllä mahdollista. Joo, mutta kyllä mä oon ymmärtänyt, että esimerkiksi Epic Games, joka, joka on luonut sen, sen Unreal Enginein ja joka tekee yhteistyötä todella monen, monen mm -hmm. semmoisen virtuaalitahon kanssa, niin kyllä se vaikuttaa siltä, että Facebook, Microsoft, äh, Epic Games, nämä tahot, ne tarjoavat myös niinku maailmoja tuonne Hollywoodiin, niinku ihan niinku virtuaalisia maailmoja. Niin kyllä se vähän vaikuttaa siltä, että jonkunlaisen semmoiseen virtuaaliseen todellisuuteen ollaan menossa, että sä voit ostaa sun oman maaplantin sieltä ja sitten sä rakennat sinne sun oman toimipisteen ja sieltä sä pidät sitten vaikka tapahtumia. Mutta silti kuitenkin niinku aina on ollut myös niinku televisio ja aina on ollut pelejä mm. Mm. ja samat ihmiset on kattonut kuitenkin on pelannut ja kattonut TVtä, mm. e että voiko olla niinku semmoinen puolitie, mikä niinku lopettaisi molemmat. Niin, en tiedä. Mm. Mm. Meillä ei kyllä ollut telkkari nyt kahdeksan vuoteen. Jaa. <laughs> ja, ei <on> ollut puhelimet. <laughs> Joo, mullakin <laughs> kun mä olin Turussa tossa noin, niin tota, ei ollut tyttären kämpässä telkkari, niin mä edun menee pubiin katsoa tämän mm. No, mutta sekin oli ihan mukava. mukava Joo, mukava, no, kyllä tota me katsotaan sitten... Niinku... Old school elämys. Niin. <laughs> ja, kyllä me katsotaan sitten niinku suora suoratoistuna, että katsotaan vaikka niinku tyttären kanssa ollaan katsottu jotain näitä, joku reality-ohjelma niinku yhdessä. me mm. katsotaan silloin, kun meille sopii. Joo. Joo. Se on totta. No mm. niin kuin se... Jos ajatellaan niin kuin lineaarista TVtä, mm. TV:tä ehkä niillä on niin kuin oman tulevaisuutensa, mutta on, on myös niin kuin se ajatus, että ne mastot siellä niin kuin ruostuu paikalleen. Mm. Ja joskus niistä vaan niin kuin, niissä on vain niin 5G-tukiasemia enemmän mitä niin kuin niitä antennilähettimiä. Mm. Sehän ei ole myöskään niin kuin halpaa leikkiä lähetellä antenniverkossa TV-kuvaa. Ei että siihen tulee niin kuin jonain päivänä joku, että mm. se se päättyy. Yeah. Mm. Sama, sama juttu on vähän niin kuin mm. He, Aika vähän niitä enää niin kuin itse niin kaapelitelevyn kaapeleita. Oletteko nähneet, että olisi niin kuin uusittu? Vai onko ne siellä niin kauan, kun ne tuottaa niin kuin sitä fyrkkaa sille mm. omistajalle, että mm. tuskin niitä enää sieltä uusitaan? Vai eiköhän siellä ole kuitu sitten yeah. niin kuin jatkossa? Joo, me joo. uusitaan just kaikki meidän sähköt niin kuin meidän talossa ja me rakennetaan tuommoinen kotiautomaatio meidän, meidän taloon ja pohdittiin siinä pitkään, että rakennetaan ylipäätään se tota, antenniverkko meidän taloon Me päätettiin, Teittekin että ei. Fiksu ratkaisu. Me tehdään kyllä niin kuin Ethernet siis 6.1 niin joka huoneeseen, joo. mutta naapurille oli pakko jättää, <laughs> koska he kattoo telkkaria, he on päälle joo. 70. <laughs> Joo. joo. He, ja me saatiin sillä... kyllä kuulla heti, jos, kun me vahingossa katkaistiin. <laughs> joo, sillä oli käyttäjä. Kyllä, sillä joo. oli käyttäjä. Mutta kauaa. Mm. Mm. Joo, joo noin lähetys... Antennit varmaan tosiaan ruostuu jossain vaiheessa, mutta tota, joo, tässä on nyt monenlaisia tuota, polkuja edessä ja nyt varmaan on toi sun visi, että nuoret päättää sen oman tiensä ja sitten mm. tota, me hieman vanhemmat niin tota, Ehkä sitten ollaan vaikeampia tota, käännyttää. Niin samalla tavalla kuin naapuri suuttu, kun me katkaistiin vahingossa toi antenni, niin teinit kyllä suuttuisi varmaan, jos me katkaistaan joo. verkko, missä, missä niin kuin heidän koko maailma on. on. on se tietyllä tavalla se Teams, on nyt siitä on tullut, tai, tai tota, muut, muut tuota videopalvelut, hangoutsit, niin tuota, mm. se on se de facto puhelin. Äh, nykyaikana, että sitten jos sinne nyt rupeaa sitten asiakkaat meilläkin vaikka käyttää niitä avataria, niin pakko niitä on itsekin käyttää. Samaa mm. se siinä oli, että jossain vaiheessa ihmiset vastusti niitä Teamsia tällä lailla, Teams jotain mutta se näin sitä on voinut pitkän aikaa Hei, tehdä. Y y yksi jännä huomio, muistatteko silloin niin ku, vaikka vuosi 2019 aika ennen koronaa, niin. otettiin joku niin ku, etämiitti. Joo. Aina se taktinen vartti, että jollakin... Niin ku, ei pelannut vehkeitä. Joo. Niin aika paljon varmemmat on niin kuin nyt, se onnistuu, se on niin kuin naps. On Joo. vaan niin kuin myöhässä, jos ei tuu niin kuin heti. Mutta no, harvemmin se enää niin kuin on se niin kuin murhe. Mm. Joo, ja sitten semmoinen vaiva näistä hybriditapaamisissa on, ne pitää siirtymäajat laskea ja taas sitten jotkut myötit mm. onkin fyysisiä ja pitää jopa niin Jumalan varjolle niin tuota lentää jonnekin tätä, tätä tapaamaan ihmisiä. Joo, siis meillähän kun me asutaan tuolla Pohjois-Pohjanmaalla, mikä on maailman keskipiste ylivieska, niin korona-aikahan oli sinänsä niin kuin oli hyvää aikaa, että saatiin niin kuin luvan kanssa olla etänä. Mm -hmm. Ennen enne se aina niinku pikkusen hävetti, kun ei ollut niinku paikalla. Mutta sitten niinku palavereiden määrä, mitä sä pystyt niinku ottaa päivälle, no sehän moninkertaistuu. Ei mene enää päivää niinku matkustaa. Mm -hmm. Että kyllä niinku todellakin niinku toimi. Ja sitten kuitenkin se niinku jää olemaan, mm -hmm. Et että se on niinku ihan ok, että tehdään etäpäiviä. Ennehän se oli niinku, että jos joku oli etäpäivällä, niin se oli niinku vaan vapaa päivä. Niin, niin se tekee siellä nimassa niin ku... nyt kuitenkin niin. loppujen lopuksi. <laughs> Niinpä. Joo. Hienoa, olet kuitenkin tänne yli Vieskasta tullut. Ja mulla on tosiaan ollut vieraana Juha Koskela ja tuota, Jenni Seiderkvist. Kiitoksia. Kiitos. Kiitokset. Ja kun olette tänne saakka katsonut tai kuunnellut, niin laittakaa hän kanavat tilaukseen.